Ainoa mikä tökki on mieliala täällä. Ai nyt tulee plussaa, antakaa Jaha, saatana. se on Takaa sitä hyvää. promotion match taas sitten seuraavaksi. No. Älä sano sitä Älä sanaa. sano, älä puhu noin rumia. Ai. 12 seconds later. Mitä? Jep. Mä näin niinku pikselivihusta ja päähän tuli. Ja Ei se haittaa, meillä on hyvä pelit tänään. Melkein kuin ois, mutta en sano. Melkein kuin, mutta en sano. mitä? Ei mitään. Game on. Et sano mitään. Ei sano mitään. En sano mitään, mutta outoa on. Outoa on. Outoa on kyllä. Don't get our hopes up. Mhm. No, Ei ja tisuttelisin. tiisaa vittu. Edgettää meitä. Heitä pyssyjä homo. Oho. Oho. Tätä on voi juttu ei. mennyt. Parumaatti. Mikä hyvä kuulla mielekään. Viimeinen peli sitten. No heitä nyt se ase. Ai! No Ihan hiilenä. Kaveri on ihan hiilenä. Kyllä on hyvä fiilis. Hyvä fiilis, kaveri. Antilla on vähän huono päivä. Hyvä fiilis kuin Inferno blokaat. Jaa, on se tuossa. Jaa. Joo. Semmonen peli. Ei se haittaa.